Moro. Se on Koopal Tampereelta. Ei muuta kuin hyvää joulua kaikille. No niin. Tos taas tehty hommat tässä näin. No niin. Olisikohan se jo oma aika tässä nyt sitten se. Kultaa! Saako vähän aikaa tässä pelailla vaikka? On tehty. Kaikki kotityöt on tehty. Tervehdys ystävät ja tervetuloa vuoden viimeisen nelinpeli-podcastin pariin. Viimeistä kertaa tuli pätsiin, suuntaamme yhdessä, tuumin rakkaat ystävät. Tämä jakso viimeistä kertaa tänä vuonna on julkaistu 15. joulukuuta 2015. Hyvää! Taas löytyi jotenkin todella hämmästyttävää, siis mä en tiedä millä, mä en voi sanoa kuvailla tätä, mutta tulkaa taas katsomaan, että. Sampsa, mitä vittua sä teet? No niin, nyt katsotaan mitäs hommaa tää on. Tää joku nelinpeli Roudari Sose. Katsotaan mitäs täällä lukee. Tää on jotakin E3-sia tietenkin. Ja sit on valmistukseen on käytetty Samia, Sepua, Mika ja Jasonin poika. Katsotaan, että minkälainen on tämä herkkuruoka. Tai en minä vielä tiedä. Tää selvittää tietenkin, että. Jotenkin on hyvin banaaninen, sanoisinko. Laimea. Niin nyt on. Nelinpeli Roudari Sose syöty ja hyvää joulua tietenkin pitää toivottaa ja täällä meikä kattelee laadukkaita nelinpeli seksuaalimateriaalikuvia. Jee. No ei siinä mitään. Morjes mun. Nyt on aika. Peli on vähän sen niin kuin poliisipista leffa, joka ei lopu ikinä. Tämä on se, mitä mä sanon ihmisille. Hyvää joulua. Moi nelinpeli. Mikko tässä, moi. Mä olen Norjassa. Hotellihuoneessa. Yksin työreissulla. Erossa perheestä ja rakkaista, vaikka kuinka onkin internet-aika, niin täällä on vähän yksinäistä. Mutta mitä sitten tapahtuukaan tiistaina 15. joulukuuta?
työmatkani toisena päivänä. Mikään ei ole sujunut. Töiden merkeissä kovinkaan hyvin. Vähän vituttaa. Ja kuten sanottu, on erossa niistä ihmisistä, jotka on itselle tosi tärkeitä. Vähän allapäin. Niin mitä sitten tapahtuu? Nelinpeli julkaisee 10 tuntia podcast-kultaa. Ihan vitu jees. Tästä tuli hyvä päivä. Tästä tuli paras päivä. Se ei itse asiassa pidä paikkansa. Se on ihan vitu paskapäivä. Mutta te just pelastitte sen. Mä laitan nyt bluikkariluurit päähän. Sammutan valot ja rupeen kuuntelemaan. Vittu, 10 tuntia. 10 tuntia, come on! Oi Kristus. Mulle tuli joulu just nyt. Kiitos Nelinpeli. Adieu.